Iltapäivää munkin puolestani. Ja toivottavasti siellä nyt tosiaan Paraisilla ja Simossa tätä kuunnellaan. Eli aiheena on nyt tänä keväänä alkava laajennus, puutiaisaivokumerokotusohjelman laajennus. Ja sehän koskee tämän asetustekstin mukaan vakituisesti asuvia ja vähintään 4 viikkoa kesäaikana oleskelevia luonnossa liikkuvia yli 3-vuotiaita henkilöitä. Pohjanahan on tuo 2013 istunut työryhmä jo, mutta sen jälkeen, kuten Jussi tässä kertoi, niin on tehty näitä selvityksiä yhä tarkemmin, että missä puutiaisaivokuumeen riski on sen verran korkea, että rokotuksiin kannattaa mennä, ja kovan taistelun jälkeen on nämä budjettiin saatu. Nyt rokottaminen tulee tapahtumaan vain Paraisilla ja Simossa, eli vaikka olisi espoolainen, jolla on se mökki Paraisissa tai Simossa, niin Espoossa sitä rokotusta ei saa. Jos me lähetettäisiin näitä rokotteita nyt jokaiseen kuntaan, jossa nyt on jokukin ihminen, jolla on Paraisilla esimerkiksi mökki, niin se hävikki jo siinä rokotteiden lähettelemisessä ympäri Suomea, siinä olisi hävikkiä plus, että se olisi niin kallista. Että tällä tavalla kohdentamalla, että se rokottaminen tapahtuu siellä Paraisissa ja Simossa, niin me saadaan tällä rahalla paljon enemmän aikaiseksi. Ja toinen vielä tähän liittyen rajoitus on se, että tämä koskee tällä hetkellä perusannoksia, eli ihmisiä, joilla ei ole sitä 3 annoksen perusohjelmaa. Mä palaan vielä tähän kohta, mutta jos on jotakin epäselvyyttä siitä, että onko tosiaan näitä perusannosta saatu 3 kappaletta, niin silloin ehdottomasti kannattaa rokottaa. Että tällä koko ohjelmalla nyt yritetään estää mahdollisimman paljon tapauksia niiden joukossa, jotka oikeasti altistuu puutiaisaivokuumeelle tai puutiaisaivotulehdukselle. Tässä on 2 nimeä. Monesti tuon käyttäneet tätä puutiaisaivokuumetta. Eikä niinkään tarkoitus ole se, että joka ikistä kuntalaista yritetään rokottaa ja jahdataan, vaan ensisijaisesti näitä ihmisiä, jotka oikeasti altistuu, eli liikkuu luonnossa vähintään 4 viikkoa kesäaikana. Asetus on voimassa nyt 4 vuotta, eli se tarkoittaa, että näitä rokotuksia toteutetaan tällä näkymin ainakin siis tämän ajan. Ja sen jälkeen lähdetään sitten taas uudelleen. Toivotaan laajennusta tietysti ja miten nyt sitten jatketaankin. Rokotteet saapuu maahan vähitellen, eli rokotuksia olisi tarkoitus nyt jollain tavalla yrittää porrastaa. Se ei ole tietenkään kovin helppoa, mutta jos pystyisi jollain tavalla esimerkiksi jaottelemalla paikkakuntalaisiin ja mökkiläisiin, tai sitten, että pyytäisi näitä suurimmassa riskissä olevia sellaisia ihmisiä, jotka nyt on vaikka liikkuu luonnossa alkukesästä, lintuja katsomassa tai jotakin muuta, niin heitä rokotettaisiin, ne, jotka pääasiassa vain marjastaa puolukkaa syksyllä, niin eivät nyt ensimmäisenä olisi näitä rokotuksia hakemassa. Jotakin tällaista voi pyrkiä tekemään. Ja myös niin, että vaikka se ensimmäinen annos annettaisikin tässä keväällä, niin jos todellakaan ei juurikaan niin paljon liiku, niin siellä maastossa niin voisi hakea sen toisen annoksen vähän myöhään. Nämä nyt on vain tämmöisiä keinoja. Se on täältä lähtien ehkä hiukan helppo sanoa, että yrittäkää tämmöisiä, mutta jollain tavalla sitä pitäisi ehkä hiukan yrittää, että kaikki rokotteet eivät tule kerralla meille maahan. Että tämä kaiken kaikkiaan tämä, miten tämä päätös on tehty ja miten on pystytty tähän varautumaan, niin kaikki me olemme tehneet, mutta ihan tällä hetkellä kaikki rokotteet ei ole maassa vielä. No sitten käytännössä, meillähän on 2 valmistetta olemassa, tai 2 valmistajan, ja tässä kansallisessa rokotusohjelmassa tällä hetkellä kilpailutuksen seurauksena on tämä Ticovac-rokote, ja sitten lapsille tämä Ticovac Junior. Ja tässähän tämä ikäannostus menee näin, että 16-vuotiaat sitä vanhemmat saa tätä aikuisten valmistetta ja 15 ikävuoteen lasten annoksia. Ja näissä ei muuta eroa, mutta lasten annos on puolet pienempi kuin aikuisten, se on siinä valmiina jo. 1-vuotiaista alkaen rekisteröity, mutta ohjelmassa siis vasta 3 ikävuodesta alkaen. 2 annosta pitäisi antaa nyt ensimmäisenä keväänä. Ja tarvittaessa tuo toinen pistos voidaan antaa jo 2 viikon kuluttua ensimmäisestä tällä valmistella, sanotaan näin. Jos ei ole pakko antaa 2 viikon kuluttua, niin ei kannata, koska ne vasta-aineet, mitä tämä ensimmäinen annos tuottaa, niin on parempi, että ne vasta-aineet kypsyy hiukan ennen kuin se tehoste annetaan. Silloin se tehoste tuottaa paremman laatuisia vasta-aineita. Ne kiinnittyy helpommin ja yleisesti siinä kannattaa pitää tuo
1-3 kuukautta väliä. 3 kuukauttakin voi hyvin pitää väliä. Ja pistetään ulkovarrelihakseen lapselle ulomareislihaksen etuyläosaan, mutta tätä valmistaja suosittelee vasta, niin kuin, tai jos lapsi on 18 kuukautinen tai sitä nuorempi. Mutta tässä meidän ohjelmassahan tällaisia lapsia ei rokoteta. No sitten kananmuna-allergia. Tämä on, rokotevirukset ovat kasvaneet kanan alkiosoluissa, eli ne eivät ole kasvaneet kanan munissa sinänsä, eli näitä kanan muna-allergia, joka on paljon yleisempi, niin sitä tässä ei tarvitse nyt ajatella. Ja rokotettavan mahdollista allergiaa ovalbumiin, joka on juuri siinä kanan munassa se osa, niin ei tarvitse etukäteen testata. Eli kanan munalle allergisen voi rokottaa yleensä aivan normaalisti. Tämä ohje poikkeaa hiukan valmisteen yhteenvedosta, mutta tämä on tuolla meidän verkkosivulla ollut tietysti jo kauan, että te, jotka on näitä rokotteita pistäneet, niin olette tämän jo aikaisemminkin nähneet. No sitten valmisteen yhteenvedossa on myös tällaiset lauseet, että jos rokotteen saajalla on tiedossa oleva autoimmuunisairaus tai sellaista epäillään, niin sitten pitää harkita. Mä oon laittanut tuohon tuon kysymysmerkin, koska tämä todennäköisesti on tämmöinen valmistajan varmuuden maksimointia oleva yritys tässä laittaa tämmöinen lause. Hyvin vaikea ajatella, miten tämmöistä lausetta sitten käytännössä toteutetaan. Se toinen on, että aivosairauspotilaiden, jolla on esimerkiksi aktiivinen myelinoiva häiriö tai huonossa hoitotasapainossa oleva epilepsia, rokotustarvetta harkittaisiin oltava erityisen varovainen. Mä palaan näihin tässä näin. Elikkä mä oon laittanut tähän, että hyvässä tasapainossa oleva epilepsia ei ole vasta-aihe, ja autoimmunitaudit, kuten reuma tai diabetes, eivät ole vasta-aiheita. Yleisesti myöskään imetys tai raskaus eivät ole vasta-aiheita, mutta raskaana olevien rokottaminen tällä rokotteella, sitä tutkimustietoa on aika vähän. Eli jos on merkittävä riski, niin rokotteen voi ottaa. Tähän ei ole mikään elävä rokote, tämä ei aiheuta ihmisessä mitään tautia. Mutta yleisesti sanotaan, että raskaana oleva, kun rokotetaan, niin sitten jos siinä raskaudessa on jotakin hämminkiä sitten loppuvaiheessa tai siinä vauvalla on jotakin ongelmaa, niin sitä rokotetta hyvin herkästi syytetään. Ja sen takiakin hyvin kannattaa harkita, että jos on oikein selvä riski, niin tämä voi antaa kyllä raskaan olevalle, mutta tutkimustietoa tästä on rajoitetusti ja voi hyvin lykätä sitten raskauden jälkeenkin. No rokotteen tehosta, että minkälaista sitten voi luvata rokotetulle, niin varsinaisia tehotutkimuksiahan puuteisaivokuumeen rokotteilla ei ole tehty. Ne on hyväksytty käyttöön immunologisin perustein, mutta sitten, koska Itävallassa tätäkin rokotetta on käytetty niin laajasti, niin on sen jälkeen pystytty arvioimaan, kun verrataan rokottamattomia ja rokotettuja, niin se teho on kyllä erinomainen, että se on tuommoisen ehkä 95%. Kyllä meillekin aika ajoin tulee tietoon tapauksia esimerkiksi Ahvenanmaalta, että ihminen on rokotettu, mutta on silti saanut tämän taudin, että mikään rokote ei ole 100%. Mutta yleisesti, jos tällaisia on, niin ne on yleensä vanhempia ihmisiä, ja siihenkin palataan kohta. Rokotteet vastaa toisiaan, eli jos nyt on tällä toisella valmisteella ottanut vaikka ne 2 ensimmäistä annosta tai 1 annoksen, niin sitten voi vain jatkaa tällä toisella valmisteella, eli tällä valmisteella, mikä nyt ohjelmassa on. Haittavaikutukset. Jonkinlaista huonovointisuutta, päänsärkyä, väsymystä tai paikallisoireita ihmiset raportoi. Niiden ei tarvitse johtua rokotteesta, mutta koska niitä raportoidaan rokottamisen jälkeen, niin ne voi johtua rokotteestakin. Yksi syy, miksi ohjelma alkaa vasta 3 ikävuodesta, on se, että alle 3-vuotiailla tämä rokote aiheuttaa yleensä muun muassa kuumetta. Jopa 4:nneksellä ja korkeitakin kuumeita. Mutta pienillä lapsilla sitten ehkä hiukan enemmän. Ja ensimmäisen rokotuskerran jälkeen. Ja sitten meillä on pitkään ollut myös tämmöinen lause verkkosivuilla, että rokotteen mahdollisesti aiheuttamat neurologiset oireet on puhuttaneet Keski-Euroopassa. Ja niitä on esiintynyt neurologisia oireita, ne on ollut hiukan erilaisia. Ei ole yhtä tyypillistä neurologista kuvaa ja syy-seuraussuhdetta ei ole voitu varmistaa. Kaiken kaikkiaan tästä voi sanoa, että Suomessakin on yksi tapaus, yksi vanhempi henkilö, joka on saanut tämmöisen D-myelinisoivan tilan rokottamisen jälkeen ja oletetaan, että rokottamisella oli tämän kanssa kyllä tekemistä. No, mikä se D-myelinisoiva tila on, niin se tarkoittaa, että myelin, joka on siellä aivoissa sitä tukikudosta ja sitä huoltokudosta, niin se alkaa tuhoutua, mikä tietenkin vaikuttaa siihen henkiseen kapasiteettiin ja muutenkin sitten johtaa yleensä tosi huonoon tilanteeseen ja näihinkin tällaisinkin kyllä menehtyy.
Eli täysin poissuljettua tämä pieni neurologinen haittamahdollisuus tässä ei ole, mutta se on hyvin harvinaista, niin kuin tässäkin on 1 per miljoona. Ja näin on, tämä on vain yksi syy myös, että rokotetta ei kannata ottaa, jos ei ole minkäänlaista riskiä. Ja taas silloin, kun on riski, niin rokote kannattaa ilman muuta ottaa, koska tämä itse tautihan aiheuttaa noin kolmasosalle sairastuneista, niin lopulta sitten kuitenkin aika pahat neurologiset oireet, ja tähän tautiinhan myös tietenkin osa menehtyy. No, tehosteet eivät kuulu nyt varsinaisesti tähän ohjelmaan, mutta sanon senkin nyt vielä tässä, kun tässähän on meillä erilainen kuin valmistajayhteenvedossa, eli tämä kolmas annos annetaan neljäs annos annetaan 3 vuoden kuluttua, ja sitten sen jälkeen, kun 4 annosta on saatu, niin tämä seuraava tehoste riippuu iästä. Että alle 50-vuotiaille 10 vuoden välein, 50-60 välillä 5 vuoden, ja sitten yli 60-vuotiaille 3 vuoden välein. Ja tämä viimeinen lause koskee siis juuri tätä ohjelmaa. Nyt minulla on tässä pari tämmöistä vaikeampaa kuvaa. Tässä nyt ei näitä sen kummemmin kannata katsoa. Siinä kulkee aika 6 vuoteen saakka tuolla alhaalla, ja sitten ylhäällä on vasta-ainetasoja. Mutta se sanoma tässä on, että tämä sininen ylempi käyrä on alle 60-vuotiaita, kun heitä on rokotettu, ja sitten se on lähtenyt laskemaan se vasta-ainetaso ihan odotetusti. Ja tämä punertava tai lilahko tässä alhaalla, niin tämä on yli 60-vuotiailla. Elikkä ei se niinkään ole, että heiltä häviäisi ne vasta-aineet nopeammin, mutta heillä ei synnykään niitä. Eli se on kohtalaisen samanmuotoinen käyrä, mutta alempana. Eli he lähteekin alemmalta vasta-ainetasolta. Ja sen takia nämä ikääntyneet tarvitsee näitä tehosteita useammin, että he eivät pysty vastaamaan niille rokotteille niin hyvin. Ja tässä on vielä toinen kuva, sekin on hankalan näköinen. Siinäkin aika kulkee täällä alhaalla, ja sitten nyt tässä poikkiakselilla on sitten osuus niistä, joilla ei ole suojaa. Ja mä olen laittanut tuohon punaisen viivan tuohon 10% kohdalla. Eli ajan kuluessa niin alle 10% sitä, voisi ajatella, että se suoja on huono, eli 90% suoja on hyvä. Ja tuo alin viiva on alle 50-vuotiaat, eli se menee hyvin tuolla matalalla, vain muutamalla prosentilla on suoja huono sitten, kun aikaa kuluu 6-8 vuoteen. Ja sitten keskimmäinen on 60-vuotiaat, ja tuo katkoviivat, mikä tuossa kulkee päällimmäisenä käytännössä, niin se on ne vanhemmat ihmiset. Eli tästä näkee, että minkä takia meillä se vanhemmilla ihmisillä se tehoste on mielellään siinä jopa sitten 3 vuoden välein, koska se taso vaan sitten menee alkaa mennä matalammaksi, ja osa yli 10% ja 5 vuoden kohdalla alkaa sitten olla suojattomia niistäkin, jotka ovat aivan oikein vastanneet sille rokotteelle. Eli nämä kaksi oli tässä nyt vaan, että ei tarvitse pelkkää puhetta uskoa, vaan voi siitä itse katsoa, että ikääntyneitä, heillä rokoteteho on sen verran heikompi, että heillä täytyy niitä tehosteita sitten antaa. Meillä on sitten omalla verkkosivuilla näitä kysymyksiä. Sieltä voi vielä lisää katsoa, jos on näihin käytännön asioihin jotakin mietityttää. Nyt sitten vielä uudemmin, että ketä me oikeasti nyt sitten tavoitellaan siellä teidän kunnissa. Kuka sairastuu? No, tässä on ihan koko Suomen dataa, mutta tästä näkyy aika hyvin, että vanhemmat ihmiset sairastuu. Ei pelkästään sen takia, että heidän käyttäytyminen on ehkä erilaista, että he esimerkiksi juuri marjastaa ja liikkuu tämmöisellä alueella enemmän kuin nuoriso, mutta muutenkin, että he ovat herkempiä saamaan tämän taudin. No, tässä on sitten Sveitsistä vastaava. Toi ylin sininen käyrä on miehiä, musta on molempia ja vihreä on naisia. Tässä vaan näkyy oikeastaan toi sama kuva, että vanhemmilla ihmisillä on enemmän tätä tautia. Ja sitten Ruotsista otin tähän kuvan. Siinä näkyy aika lailla sama, siinä on miehet ja naiset on eri väreillä, mutta siinäkin tautihuippu on siellä 50 ja 60 välillä. No sitten, eli vanhemmat ihmiset sairastuu enemmän, mutta vanhemmat ihmiset sairastuu myös vakavammin. Ja tässä nyt on sitten yksi aineisto, siinä on eri ikäisiä. Ja sitten tuo vaaleansininen on mietotauti, harmaa on keskinkertainen ja punainen on vakava. Ja tästäkin voi nähdä, että sitten kaiken lisäksi, että ne ikääntyneet ihmiset sairastuu enemmän, niin he saa tätä vakavampaa taudin kuvaa. Ja tässä on toinen aineisto, aika lailla samanlainen, ja tässä on taas sen mukaan, minkälainen taudin muoto on tullut. Eli tuo myeliitti, eli juuri sen
tavallaan se aivoaineen tulehtuminen, niin sitä on, eli tuo keltainen, niin sitä on vähemmän nuorilla ja sitten taas vanhemmilla sitä on selvästi enemmän. Ja sitten tämmöinen pelkkä meningiitti, joka tarkoittaa, että vain aivokalvot tulehtuu, mikä on lievempi taudin muoto, niin sitä, se on tuo sininen ja sitä on tuolla nuoremmissa ikäluokissa enemmän niissä nyt, jotka sairastuu. Tässä on niin kuin ne pylväät tehty saman korkuiseksi. Kaikki vaikka ne pylväät, oikeasti nuo nuorempien pylväät on paljon matalampia, mutta tässä on se, minkälaiset osuudet on mitäkin taudin kuvaa. Eli ikääntyneet saavat juuri nämä vakavemmat taudit, jotka sitten johtaa osalla kuolemaan. Ja sitten on vielä tämmöinen vasta-aine, missä nyt yritetään osoittaa, että näillä nuorilla, tässä on kuinka monella ihmisellä on ollut vasta-aineita, minkäkin ikäisestä Ahvenanmaalla esimerkiksi, jossa taudin ilmaantuvuus kuitenkin on vielä paljon suurempi kuin esimerkiksi Paraisilla, niin alle 20-vuotiaista tai 10-20-vuotiaista, kun oli tutkittu 226, niin sieltä vain vailla 2% löytyi, että he olisivat kohdannut tämän viruksen elinaikana. Eli lapset ja nuoret ei sitä virusta sitten niin helposti saakaan. Eli serologisessa tutkimuksessa Ahvenanmaan pikkulapsilla ei ole ollut näitä vasta-aineita, eli oireettomatkin tartunnat on sitten kuitenkin aika vähäisiä pienillä lapsilla. Altistusaika ehkä vuosittain on liian lyhyt, jotta virusta kantava punkki osuisi kohdalle. Ahvenanmaalla noin joka 200 tai ehkä joka 100 punkki kantaa tätä. Eli tavallaan pahimmillakin alueilla ei sitä ole joka punkilla tätä virusta alkuunkaan. Ja pikkulasten raportoidut taudit on lieviä ja rokotteen suoja-aika on verraten lyhyt. Jos alkaa rokottaa hyvin aikaisin, joutuu antamaan paljon pistoksia. Ja Itävallassa tämä on kyllä pikkulasten rokotusohjelmassa, mutta tosiaan tämä 3 ikävuoden raja meillä on aika tarkka. Sen alle ei kannata mennä kerran kaikkiaan. Että siellä voi olla infektiota, ne on valtaosalla oireettomia ja vakavia taudin kuvia siellä ei ole. Että jos siitä on huolta, että meidän lapsi on juuri hiukan alle 3 ja nytten, niin kyllä sen voi sitten hakea, kun on 3. Että ei sitä tarvitse nyt. Ja sen nuoremmille ei tässä ohjelmassa anneta. Lapsillakin on jonkin verran julkaisuja, että lapsilla tätä tautia on, mutta tosiaan se on yleensä kuumetauti ja siihen ei liity keskushermosto-oireita. Ja jos se on, niin jonkinlaista päänsärkyä ja myeliittiä ei. Eli tämä on vähän tätä samaa asiaa nyt vielä uudestaan. Siinä on jotain juttuja. Ja tässä on sitten muuten, että noi oli niin kuin iän suhteen. Mutta sitten on vielä tämän käyttäytymisen suhteen, eli semmoiset ihmiset, jotka on sulamaan aikana harrastuksen tai työn vuoksi tämmöisissä heinikoissa tai varvikoissa. Ja sitten toinen on justiin isojen järvien ja merien läheisyydessä tämä ongelma on, ja sen takia juuri mökkiläiset ja veneilijät, jotka on paljon esimerkiksi tämmöisissä saarissa, niin he on alttiita. Ja sitten yksi ryhmä, joka selvästi tulee ilmi, kun näitä sairastuneita on haastateltu, on nämä kissat ja ehkä etenkin koirat, että ne tuo sisälle punkkeja, jotka sitten irrottautuu kyllä siitä eläimestä ja sitten sisätiloissa löytää ihmisen, joka vaikka ei olisi itse siellä ulkona käynytkään. Tämmöinenkin on aika harvinaista ja sitäkin voin omassa kotonaan tietysti jokainen miettiä, että kuinka usein siellä sitten niitä eläimissä niitä punkkeja esimerkiksi on ollut. Että se kuvaa kyllä sen alueen riskiä. No sitten vielä, eli tartuntapaikat siellä Simossa ja Kemissähän on ollut hyvin paljolti, siellä on ollut nämä 4 paikkaa, eli tuo Rytikari, Karsikko, Ajos ja Maksniemi. Ja näistähän tosiaan Simon, tuossa on tuo kuntaraja vihreällä, eli Rytikarikin on sitten Kemin puolta. Ja tämä Karsikko-sana on tullut jo heti silloin ensimmäisissä tapauksissa useampia vuosista, kun tämä fokus tänne syntyi. Hepolassa on myös ollut tapauksia, että nämä oikeastaan, ihmiset on kertonut liikkuneensa näillä alueilla. Ja sitten jos katsoo sen tähän koko Simoon verrattuna, niin sehän on nyt tuo punainen rinkula tuolla ihan meren, minkä mä oon piirtänyt tuonne alas. Eli se tarkoittaa, että rokotuksia nyt pitäisi yrittää kohdentaa etenkin niihin ihmisiin, jotka liikkuu täällä tämän punaisen rinkulan sisällä. Että ei niinkään ihmisiin, jotka on tuolla kauempana sisämaassa mökkeilee. Mutta että, koska tämä menee kuntarajan mukaan, niin kaikilla simolaisilla on oikeus tähän rokotteeseen. Mutta että jos esimerkiksi ihmiset kysyy, että kannattaako se nyt hakea, niin erityisesti täällä rannikolla oleskelevien kannattaa ja tuon punaisen rinkulan sisässä etenkin. Se on vielä, no sinne mä olinkin laittanut, että rokotukset on tärkeintä tosiaan kohdistaa juuri tuonne. Ja tässä on vielä sitten siitä Karsikosta tällainen kartta, hirveän hienon kartan löysin omasta mielestäni internetistä.
Siinä näkyy myös tavallaan kaksi tämmöistä riskitekijää. Toinen on, että nämä pahimmat tartuntapaikat meillä näkyy olevan suurten merien ja järvien rannikolla, ja sitten tuolla on tuommoista kosteikkoa merkattu. En ole paikalla käynyt, mutta te paikkakuntalaiset varmasti siellä osaatte sanoa, minkälaista se on. Mutta joka tapauksessa tältä alueelta meille nämä tartunnat hyvin paljon on tulleet. No sitten paraisissa meillä ei ole mahdollisuutta sanoa niin helposti, että vaikka nämä kaikki sairastuneet on haastateltu, niin ei ole löydetty niin selvää yhtä aluetta. Mutta Nauvo on yleisimmin mainittu, ja sitten on tällaisia ihmisiä, jotka on sanoneet käyneensä Nauvossa ja Paraisilla. Tämä on selvästi yleisin tapa, mutta on tosiaan muualtakin. Mutta että valitettavasti täällä ei pystytä niin herkästi mitenkään sitä rajaamaan. Että toki rokotuksia ovat oikeutetut kaikki, joilla on Paraisissa mökkiä, viettävät siellä aikaa. Ja sitten myös paikkakuntalaiset tietenkin, mutta että kaikki eivät sitä kuitenkaan hae, ajattelevat, että eivät tarvi sitä, niin täällä ehkä on vaikeampi sit lohduttaa ketään, että ehkä sitä ei sitten tarvitsisi hakea. Että kyllä meillä on täältä kaikkialta näitä tapauksia oikeastaan. Tässä oli, mitä mä halusin sanoa. Ja sitten, niin yksi kysymys vielä, joka tuli tänne etukäteen, oli vielä semmoinen, että miten nyt sitten pitää todentaa, että onko ihmisellä mökki täällä. Ja ei sitä tarvitse mitenkään sen kummemmin todentaa, että kyllä sitä täytyy sitä ihmisen puhetta nykyään meidän tässä ohjelmassa uskoa, että kyllähän tässä peloteltiin sellaisellakin visiolla, että puolet turkulaisista tulee moottoriveneillä tänne ja hakee ne ilmaisrokotteita, lähtee kotiinsa, mutta tuskin tässä nyt niin käy, mutta että tosiaan ei tarvitse pyrkiä mitenkään sitä niin kovin, mitenkään virallisesti sitä ei tarvi millään on mökin omistuskirjalla dokumentoida, että pyritään rokottamaan niitä ihmisiä, jotka on riskissä.